Terve C ja Jalakin. Hei Karhun Mika, meillä on juhlapäivä. Kyllä. Nyt on kaksi näyttelyä avoinna pakolaisuudesta. Ja sijoiltaan. Ja, niin, ja, mekin ollaan kaikki ihan sijoiltaan, niin kuin suurin osa suomalaisista. Tai oikeastaan sijoillaan, koska niin paljon liikkuminen on vähentynyt, mutta meidän näyttelyt kertoo ihmisten liikkumisesta ja siitä, mitä sitten tapahtuu. Kyllä. Miten sä itse näet tämän korona vaikuttavan tähän, tämän hetken prosesseihin? No, työrauhaa on kosolti. Ja tietysti ne, nämä näyttelyt, jotka nyt täällä Lappeenrannassa on ihan mahtavasti saatu auki ja odottaa yleisöä, niin Oulussahan nämä näyttelyt sulkeutu koronan takia. Ja Kyllähän se pannut meidät miettimään tietysti sellaisia asioita, mitä me kuvataan näyttelyssä. Siellä lähinnä sotaa ja sodan aiheuttamaa pakolaisuutta ja kotien menetystä ja kaiken uudesta niin kuin alusta aloittamista. Niin tämä koronahan pannut meidät miettimään sitä, että nyt sota on täydellinen poikkeusaika, mutta niin on tämäkin. Mm. Ja tulee mieleen, että tuleekohan tulevaisuudessa tällaisia pandemioiden aiheuttamia pakolaisia esimerkiksi pandemipakolaisia että on totaalisen ää, ää, ikään kuin pandemikourissa olevia alueita joista ihmiset joutuu poistumaan vaikea. tätä tätähän ei todennäköisesti ihmiskunnan historiassa mm. aikaisemmin ollut vaikea sanoa mutta eipä olisi uskonut silloin kun me aloitettiin yhteistyö tutkijat ja taiteilijat että siinä vaiheessa kun yli kahden vuoden yhteistyö ikään kuin materialisoituu yleisölle nähtäväksi, niin sitten ollaan tämmöisessä tilanteessa. Mm. Mutta onhan tässä nyt tullut nämä kaikki modernit välineet meidän avuksi. Ja, ja, voi, ja toivotaan nyt, että tämä kesä menee täällä hyvin, mutta että sitten voi tämmöistä kaikkea tehdä. Nyt ihmiset voi seurata meidän virtuaaliavajaisia mm. meidän keskustelua tässä langoilla ja verkosta. Ja me ollaan yhtä aikaa niin kuin juurevasti nyt täällä Laperannassa ja yhtä aikaa virtuaalisesti olemassa. Pitäisikö meidän puhua vähän siitä, että mistä tässä oikein on kyse tässä? Joo, eli, eli tota, jos ajattelee tätä meidän hanketta, joka on käynnistynyt about kaksi ja puoli vuotta sitten, lähdettiin liikkeelle siitä, että miten, millä tavoin niin kuin humanistiset tutkijat ja taiteilijat, jotka työskentelee samankaltaisten ongelmien, ongelmien parissa temaattisesti, pyrkii hahmottamaan tämän maailman välisiä yhteyksiä ja merkityksien yhteyksiä, toiminnallisia yhteyksiä ja niiden vaikutuksia tähän meidän, meidän sosiaaliseen maailmaan ja toki myös niin kuin koko, koko tähän ihmisen ja luonnonkin väliseen vuorovaikutukseen, puhumattakaan siitä, että millä tavoilla nämä menneiden sukupolvien kokemukset vaikuttaa meihin tälläkin hetkellä. Tosin ei suoranaisesti, vaan välillisesti. Hmm. Ja, ja tota, sitä kautta lähdettiin sitten pohtimaan, missä löytyisi ne kohtaamispisteet ja missä on myös ne erot. Ja nythän me ollaan huomattu, että, että tämän modernin, modernin aikakauden aikana nimenomaan tämmöinen tietynlainen asiantuntijuus, joka on kaventunut ja kaventunut, tietylle sektorilla, koska sitä tietoakin on jo niin paljon ja haltuunottamisen mahdollisuudet yksittäisillä aloilla on aika, aika tota valtavia ja sitä kautta myös se yhteys toisiin aloihin heikkenee, niin, niin tämä samalla myös paljasti tämänkaltaisia asioita, miten mm. työskennellään samoissa teemoissa, mutta hyvin erilaisissa konteksteissa ja myös työskentelytavoissa. Ja erillään toisistaan. Että ja erillään meitä toisistaan. Meitä kiinnosti, että jos taiteilijat ja tutkijat askaroivat samaan teeman parissa ja tavoittaa niillä työn tuloksilla erilaisia yleisöjä, niin voitaisiinko me tulla yhteen ja tavoittaa yleisöä uudella tavalla yhteistyössä? Tuoda tieto ja tunteet sinne samaan tilaan. Täällä Lappeenrannassa on siis sijoiltaan pakolaisuuden arkeologia taiden näyttely, jossa on sekä näyttelyä varten teidän tekemiä taiteilijaryhmän tekemiä teoksia, että sitten meidän tutkijoiden tekstejä. Ja sitten on tämä ää, historiallinen näyttely Etelä-Karjalan museossa pakolaisuus sijoiltaan pakolaisena omalla ja vieraalla maalla, jossa on sitten tutkijoiden ja museoväen yhdessä koostama näyttely, tutkijoiden tekstejä, kuvia, Sit esineitä ja niin poispäin. Niin, niin tota, musta tuntuu, että paitsi että ne näyttelyt vuoropuhelee, ja, niin me tutkijat ja taiteilijat on opittu semmoista vuoropuhelua. Ja ei se ollut ihan helppoa. Työtavat, aikataulut on erilaisia, mutta tuomalla niin ne samankaltaiset teemat ja meidän aineistot, kuvat, jakamalla niitä, niin sitten on niin kuin Jokainen on saanut impulsseja siihen omaan työhönsä, joka mm. sinällään kyllä on aika yksinäistä. Mm. Että Mitä se sitten on tuottanut, niin se on ollut meille musta varmaan yhtä jännä nähdä kuin mitä yleisöllekin, että mitä itse kukin sieltä omasta kammiostaan tuo mm. sitten näkyviin. Sitten tästä teemasta mä haluan sanoa, että, että siihen musta tämä korona-aika liittyy nyt aivan erityisellä tavalla, koska siis pakolaisuus on se sitten tämmöistä, valtion masinoimaa evakuointia, siirtoväen määräämistä uusille asuinalueille, pois entisiltä tai sitten ihmisten itsensä päätöksen, oman päätöksen tuloksena syntyvää pakolaisuutta, että lähdetään rajan taakse toiseen maahan, turvaan, pako jotakin. Niin se, se ajatellaan tämmöiseksi poikkeustilaksi hmm. ja että se yhteiskunta, joka josta ihmiset lähtee ja se, joka ottaa heidät vastaan, niin ajattelee, että nämä on, nämä on anomalia, nämä on poikkeustilassa, nämä ihmiset ne pitää äkkiä palauttaa normaaliin. Ja sitten alkaa erilaiset niin yhteiskunnan ja valtion, paikallisyhteisöjen, milloin kenenkin toimet, että se normaalius palaa. Ja tässä ajassa se normaalius on usein kansalaisuutta. Semmoista, johon liittyy täydet poliittiset oikeudet ja suojelu. Mutta se ei ole ollenkaan lyhyt eikä ongelmaton prosessi. Ja nyt tämä korona on muistuttanut siitä, että on asioita, joita me ei hallita. Mm. Että tämä on poikkeustila, josta kaikki haluaa ikään kuin normaaliin samaan aikaan kuin tajuaa, että, että sitä normaalia sellaisena kuin me se tunnettiin ei ehkä tulekaan. Mm. Että mä ajattelen, että nyt tällä hetkellä tämä näyttely tai nämä näyttelyt voi koskettaa myös aivan erityisellä tavalla. Ja samoin tässä tulee mun mielestä esille se, että miten totaalisen riippuvaisia ihminen on siitä vallitsevista olosuhteista. Mm. Ja tämä, tämä myös tuo esille sen ihmisen sosiaalisen kokemuksen jatkumon, jossa, jossa me kaikki ollaan ollaan osallisia yhtä aikaa, mutta me ollaan myös täysin tämän ympäristön sisäpuolella, me ei olla sen ympäristön ulkopuolella, joka on ollut periaatteessa tämä länsimaisen ajattelun yksi keskeisimpiä tekijöitä on tämä subjekti, objekti, luonto, erottelu, mutta myös samalla yksilö- ja yhteisön erottelu mm. toisistaan. Ja sitten luodaan tietynlaisia kategorioita siitä, että on kansallis kansallisyhteisöjä, on pienyhteisöjä ja on identiteettipolitiikkaa. Mm. Ja tämän asiat ikään kuin paljastaa myös sen oman mittasuhteensa silloin, kun tämän, näin suuria ja laajoja ongelmia tulee esimerkiksi niin tämän pandemian seurauksena ja tulee näitä uudentamisia, niin kuin äsken viittasit siihen, mä näkisin itse, että myös uudentamisia. Kulttuurin täytyy tavalla tai toisella etsiä uusia tapoja löytääkseen, uusia esiintymismuotoja, esittämismuotoja, ajattelumuotoja, ja tätä kautta myöskin taide- ja humanistinen tutkimus on niitä alueita, joita näitä voidaan kokemuksellisesti nostaa aika nopeasti esille. Mm. Ja se, mikä mua historian tutkijana... On, niin kuin, ei olisi pitänyt käydä näin, mutta, mutta... Mutta mua hätkähdytti se, kun me alettiin perehtyä tähän Suomen 1900-luvun pakolaisuuden ja evakkouden ja sotien ja, ja ihmisten kokemusten historiaan, niin mua hätkähdytti se, että me ollaan niin totut Tu ajattelemaan, että no niin, meillä oli nämä sodat ja siitä seurasi alueen menetyksiä ja ihmisten kotien menetyksiä. Ja, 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 mutta ei ikään kuin pureutumaan siihen, että mitä, se on, mitä nämä kokemukset on tarkoittaneet. Että jos mä nyt lasken ihan määrällisesti yhteen 430 000 Lapin sodan ja talvisodan evakkoa, Karjalasta, Petsamosta, Kuusamon, Sallan alueelta, Suursaaret, nuo Suomenlahden saaret, Hankoniemi, Porkkala, nämä alueet. Sitten mä lasken yli 100 000 lappilaista, jotka siirrettiin lapisodan alta evakkoon, joko Ruotsiin tai Pohjanmaalle. Sitten mä otan Inkerin siirtoväen, joka oli siirretty Suomeen 43, 63 000 ihmistä, joista 55 000 palautettiin tai palasi Neuvostoliittoon. Ja 5000 pakeni Ruotsiin ja sinne meni muitakin, Valtava ihmisjoukko tarkoittaa sitä, että se koskettaa tämän päivän Suomessa ja Ruotsissa ja Venäjällä. Vaikka kuinka monta kymmentä, ellei satoja tuhansia ihmisiä. Se on meidän kaikkien perhehistoriaa. Ja sitten me ollaan otettu jotenkin annettuna, että no niin, itsenäisyys säilyy ja me selviydyttiin tästä. Ja yksi suomen, suomalaisten kansallinen myytti on tämmöinen selviytyjä kansan myytti. Ja kuitenkin oikeastihan ne jäljet on näkyvissä. Että meille tutkijoillekin on ollut jotenkin, me ollaan tehty paljon tunnetyötä oman perhehistoriamme kanssa, minkälaista pakolaisuutta ja evakkoutta siellä onkin. Että me on tajuttu, että sieltä niin semmisen taakkoina sukupolvien yli siirtyy surua ja hiljaisuutta, vaikenemista tai tarinoita, jotka me osataan nyt sijoittaa erilaisiin paikkoihin. Ja siksi näissä näyttelyissä musta on semmoisena yhtenä keskeisenä näkökulmana yksilöiden ja yhteisöjen kokemus. Mm. Se ei ole sitä, mitä vaikka Suomen valtio sanoo, että siirtoväen asuttaminen hoidettiin menestyksellisesti. Me ei katsota sieltä ylhäältä päin vaan sieltä alhaalta päin niistä kokemuksista. Ja jos nyky ihminen, joka käy näissä näyttelyissä, niin jos se kykenee empaattisesti suhtautumaan näihin Kokemuksia, jotka siellä on esillä, niin ehkä se kykenee empaattisesti suhtautumaan nykypakolaisten kokemuksiin missä päin tahansa maailmaa. Mm. Tästähän käydään paljon keskustelua tästä empatiasta ja että mitä se empatia on, mm. miten se ilmenee. Onko se vain yksilön oma kyvykkyyttä asettautua jollain tasolla toisten ihmisten asemaan tai toisen ihmisen asemaan, ehkä toisten kokonaisten ihmisryhmien asemaan? Vai onko se sitä, että sitä kasvatetaan? Mä itse on sitä mieltä, että empatia on ö, toisaalta järjestelmä. Eli toisin sanoen se, että mitä empaattisempi ympäristö meillä on, miten enemmän siihen toisen ö, asemaan ja sen olosuhteisiin kiinnitetään huomiota ja yritetään ymmärtää, niin silloin myös ihmisten empatiataso kehittyy. Hmm. Ja mä kutsusin tätä meidän hanketta myöskin tällaisena emotionaalisena arkeologina. Arkeologiana. Eli, eli, toisin sanoen tässä tutkitaan ja ilmaistaan ja etsitään niitä sosiaalisen kokemuksen ilmaisun muotoja, muotoja myös sieltä emotionaalisista kokemuspohjista, jotka eivät tarkoita mitään yksittäisiä tunnepurkauksia tai tunnetiloja, vaan laajempia tämän kulttuurin sivilisoitumisen ja yhteistyön ja yhteiskuntarakenteen tapoja ja tottumuksia, joissa on sitten joko tätä ymmärtämistä ja empatiaa ja millä tavoin sitten nämä traumat, mitä sä tuossa luettelit, on vaikuttanut ja miten me ollaan niitä ymmärretty vai onko niitä torjuttu ja minkälaisia seurauksia siitä on tullut. Ja nämä on todella vaikeasti havaittavia asioita ja näissä tarvitaan eri tieteenalojen ja taiteenalojen yhteistyötä tulevaisuudessa, jos me haluamme ymmärtää millä tavoin meidän ajatusrakenteet ja emotionaaliset rakenteet, tottumusrakenteet, reaktiorakenteet, miten me assosioidaan, minkälaisia merkityksiä asioihin, millä tavoin ne linkittyy toisiinsa. Hmm. Ja tässä musta, ja myös siis me tarvitaan uusia esittämisen tapoja, ja, hmm. mutta tässä empatian kohdalla ja tunteiden kohdalla taiteella on tosi suuri merkitys, koska, koska se, se, soittaa meissä niitä kieliä. Meidän tutkimusryhmässä kaksi kirjallisuuden tutkijaa, jotka muistuttaa siitä, että miksi kaunokirjallisuus vetoaa ihmisiä. miksi ihmiset lukee kirjallisuutta, siksi kun siellä on se kuvaa inhimillistä elämää mahdollisena, mahdollisena niin kuin se on voinut tapahtua. Hän tutkii näitä evakkokirjailijoita, joilla on omakohtaisia kokemuksia evakkoudesta ja sotapakolaisuudesta. Ja se antaa samastumiskohteita. Se, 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 opettaa sitä empatian tajua, sitä mm. ihmisyyden ja inhimillisyyden, myös eläimiä kohtaan ja luontoa kohtaan, sitä kunnioittamista. Sitä, mm. sitä, koska se se tekee todeksi sen, miten voi käydä ja miltä tuntuu. Aivan toisella tavalla kuin esimerkiksi tutkijan tämmöiset analyyttiset tekstit, joissa on semmoinen tietty tarpeellinen kliininen etäisyys myöskin. Mm. Ja, mutta siinä kohti mä ajattelen, että taiteella on tosi suuri tehtävä. Mm. Että, että se, sen tehtäväkin on koskettaa. Nyt kun me tänään kierrettiin no, noita näyttelyitä, niin sitten reaktioita siellä oli just se, että se taidennäyttely on se, joka niin kuin nostaa pintaa pintaan syystä tai toisesta eri ihmisille, joko perhehistoriasta, pakolaisuudesta, evakkoudesta, muusta johtuen, niin nostaa pintaan semmoisia suruun ja semmoisia vaikeita tunteita, surua, se voi olla surua tai ahdistusta tai jotakin semmoista. Ja sitten kun siirtyy sinne historialliseen näyttelyyn, niin siellä ikään kuin siellä, siellä niin kuin sen näyttämö ottaa tieto, faktat, semmoinen laajempi kehys ja yhtä aikaa sitten näitä asioita kokeneiden ihmisten omat muistot ja siellä on paljon sitaatteja ja valokuvia. Et ne mm. lähestyy toisella tavalla, mutta, mutta, taide on se, joka niin menee syvemmälle tunteisiin. Mutta yhdessä nämä näyttelyt vois ikään kuin, ne sun sitä tietopuolta ja sitten ne auttaa sua käsittelemään sitä mm. tunnepuolta. Sitten taide on sillä tavalla ongelmallinen käsite, että Sehän ei ole mikään tällainen helposti määriteltävä asia, eikä siellä, siellä on useita erilaisia ää, ää, rinnakkaisia, jopa toisille ristiriitaisia ää, ilmenemismuotoja. Mm. Ja, ja tässä tapauksessa, jos puhutaan esimerkiksi tämän hankkeen taiteesta, jossa, jossa tota, käytiin sitä keskustelua ja, ja Nämä taiteilijat, jotka on tässä hankkeessa mukana, niin niin jokaisella on kuitenkin semmoinen tietullainen tausta sellaisessa ihmisen ö, ö, fyysisen kokemuksen ja sosiaalisen kokemuksen ö, perinteessä mm. ja ja sitä kautta lähestyneet ö, ö, tätä aihetta, kuten esimerkiksi antero kahilan nämä ö, ö, karjalan ö, evakkojen, Suista. on edelleen suistamon evakkojen maalaukset, heidän, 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 ikääntyneiden ihmisten selästä, jotka muodostaa tällaisia ikään kuin karttoja. Mm. Ja, ja samalla se on, se on, siinä läsnä, mutta se on myös niin kuin abstrahoitussa mm. muodossa. Että se, se assosioi erilaiseen elämäntapahtumiin niin kuin aina ikääntyneen ihmisen iho, Iho on, muistuttaa siitä kultavuudestaan ja herkkyydestään sen, ja ihmisyyden ha hauraudesta historian ää, tapahtumien kulussa, mm. mutta samalla se kaikki on tapahtunut näille niin ihmisille. Oikeasti, niin ja se ja se sitten on. samaan aikaan myöskin me, me ei voida vieraannuttaa omaa ihmisyyttämme. siitä. Mm. Ja tässä tapahtuu usein myös sellainen tietynlainen vieraantumisefekti, että Niin se menee kuin et, liian kauas ja liian jotenkin helposti haukattavaksi. Niin, tai siinä tapahtuu sellainen vieraantumisefekti, että ihmisille on myös, äh, tämä itse sanoisin tällaista, että länsimaisessa kulttuurissa, suomalaisessa kulttuurissa on tällainen äh, ikään kuin prosessiteollisuudesta otettu yhteiskuntamalli, mm. jossa kaikki asiat ikään kuin tehdään suoritteina ja, ja ne mm. tähtää tuotantoon ja tehokkuuteen. Mm. Ja tämän kaltainen ihmisten kokemuksien ja, ja äh, Tapahtumien, po, tapahtumien pohtiminen jätetään mieluummin tänne vähän syrjään ja kielletään ja sen takia sitä on vähän vaikea myöskin kohdata mm. ja taide voi olla sellaisia ja mä painotan tässä sitä sanaa taide voi olla sellainen väline mm. nimenomaan sosiaalinen väline siinä että me voidaan käsitellä sellaisia asioita jotka ei tässä prosessi talous, teollisuus, yhteiskuntamallissa välttämättä nouse kovin herkästi esiin. Hmm. Muistatko silloin, kun niissä meidän työpajoissa me keskusteltiin paljon siitä, kun nämä teidän teosideat oli muotoutumassa ja sitten alkoi teosten valmistus ja sitten meidän tutkimus eteni omaa rataansa ja me keskusteltiin paljon siitä, että mikä tulee tämän taidennäyttelyn ikään kuin sävyyksi, että kuinka Kari taisi sanoa, että kuinka mustavalkoinen tästä on tulossa mm. tai kuinka ha tummaa harmaa. Mm. Ja että mikä on tämän näyttelyn eetos, että mikä mm. on se viesti, joka siitä ikään kuin syntyy, siitä kokonaisuudesta. Mm. Koska eihän mekään mitään kokonaisuutta vielä nähty siinä vaiheessa. Niin tota, sitten paljon puhuttiin siitä, että meidän ei saa tehdä menneisyyden ihmisistä niin kuin pelkkiä uhreja mm. ja kärsijöitä. Että vaikka aihe on raskas ja vaikea ja sitten pitää tehdä kunniaa sille, ja tunnustaa se, että ihmiset on kokeneet niin kuin melkoisia poikkeustiloja mm. silloin, niin tota, me ei saa kuitenkaan niin kuin nähdä heitä yksulotteisesti kärsijöinä ja uhreina. Ja Sitten me puhuttiin siitä, että huumori, huumori on yksi mm. selviytymiskeinoja. Mehän on näyttelyssä tuotu esille selviytymiskeinoja. Mm. Ja että sekin täytyy tavallaan muistaa, että me ei täältä nykypäivästä niin kuin asetuta yläpuolelle. Ja ja kerrota yhdenlaista tarinaa. Mm. Et siellä on ne monenlaiset kokemukset, koska ihmisiä on ollut niitä kokemassa mm. aika paljon. Joo, se, se jäi mulla erityisesti mieleen ja se on musta ollut tutkijana opettavaista, koska eihän me koskaan voi tavoittaa mitään menneisyyttä sellaisenaan. Kyllä mm. emme pysty tätä nykyaikaakaan kuvaamaan kokonaisuudessaan, mm. vaan siellä on monia todellisuuden kerroksia ja näkökulmista riippuen. Samalla tämä prosessi paljasti, taiteen, Mutta sekä myös humanistisen tutkimuksen tai akateemisen tutkimuksen jäykkyyttä. Mm. Et, et se, että miten jäykillä tavoilla sitä on tehty ja miten jäykkää periaatteessa myös taiteen institutionalisoitunut rakenne on. Mm. Ja, ja Niiden tiedostaminen ja niiden kohtaaminen on jo mun mielestä itsessään ollut tietoa. Se on tuottanut mm. tietoa ja sitä pitää myös tulevaisuudessa analysoida ja kirjoittaa siitä sitä ulos, että millä tavoin nämä institutionaalisoituneet akateemiset ja taiteen institutionaaliset tavat itse asiassa on estäneet myös näkemästä ja käsittelemästä tällaisia tällaisia asioita ja niistä helposti tulee aika kliinisiä. Tai sitten niitä käsitellään niin sirpalailla, mm. joku tutkii tätä ja se kirjoittaa siitä ja julkaisee siitä. Joku tekee taidetta tästä mm. teemasta jonkun aikaa ja sitten ne jää mm. yksittäisiksi mm. Tai sitten siitä on myös tullut kulttuuriteollisuutta mm. elokuvan tekemisen kautta, että, mm. että elokuvassahan käsitellään aika paljon mutta sitten, jos mennään tälle kulttuuriteollisuuselokuvan tasolle, niin niihin aina tehdään semmoinen tietynlainen mm -hmm. alku ja lopputarina, jossa on pääosan esittäjä, joka tavoittelee jotakin, on esteitä ja sit lopulta se saa sen. Siellä on aina sisään kirjoitettu se valmiiksi se tarina. Mm -hmm. ja, ja, mutta jos ajatellaan elämää, niin elämähän ei mene tarinan mukaan. Siellä ei ole käsikirjoitettua eikä siellä ole, mm -hmm. ole niin kuin. Sille sankarille tai niille tavoitteille, että se tavoittelee jotakin ja lopulta saa sen kaikista esteistä huolimatta. Ja nämä on myös sellaisia äh, kulttuurisia, mä sanoisin sivilisoitumisen rakenteita, jotka myös estää meitä kohtaamasta sitä, että maailma ei välttämättä ole kaikille ja kaikissa tapahtumissa kovin suopea mm. ja, ja Maailma on, epäreilu paikka. Tässä, maailma on epäreilu paikka ja se ei ole suopea ja, ja näitä asioita kannattaa niin kuin miettiä, että näillä on itse asiassa yhteys ihan kaikkien lainsäädäntöä myöten mm. ja, ja, ja resurssien jakamista myöten suhteessa siihen, että mitä, millaisia asioita ja miten niitä käsitellään ja miten niitä resurssoidaan. Mm. Ja, ja jos ottaa huomioon tätä meidänkin hanketta, niin tätähän ei juuri taloudellisesti resurssoitu, vaikka näitä no niin. hakemuksia laitettiin, joka kertoo myös siitä, että mitä asioita itse asiassa tämä meidän nykyinen institutionalisoitunut rahoitusjärjestelmä haluaa tukea. Niin, ja sitten, että se on sattumaa, että me ollaan näissä samoissa rahoituksen rakenteissa, että myöskin sitten, että mutta se kertoo myös arvoista. Kyllä, tietysti joo, siitäkin ja siitä, että kilpailu on kovaa. Ja mitä millaista kilpailua? Piden... Onko se edes kilpailua? Kyllä, mä ajattelen, että se on kilpailua. Että se, että me saatiin akatemialta tutkimusrahoitus mm. vaati hirveästi työtä ja myös onnea mm. ja sattumaa siinä, että se saatiin sitten. Ja että tämmöisessä hankehumpassahan me eletään tässä. Mm. Mutta että sitten sen, siksikin tuntuu ihan älyttömän hienolta, että, että on voitu saada aikaan jotakin niin näkyvää tai astu, niin kuin me tutkijoina astuttu uudelle kentälle niin kuin näyttelyiden pariin. Mm. Ja sitten tehty yhteistyötä, saatu tehdä teidän kanssa yhteistyötä. Se mikä on minusta erityisen hienoa tässä ihan niin kuin vaan meidän kaikkien kannalta on tietysti se, että saada tutustua aivan toisen, toisten, toisen alan niin huippuammattilaisiin mm. ja tehdä yhdessä. Tätähän tehdään kansainvälisesti nykyään Kyllä. enemmän tätä tutkimuksia taiteen. Kyllä. Yhteistyötä. Ja mä ajattelen, että tässä ajassa on kysyntää sille, että me ikään kuin palautetaan yhteiskunnalle sitä panosta, mitä meihin on laitettu Juuri näin. Niin uusilla ja toisenlaisilla tavoilla. Mm. Että en mä nyt halua tässä kilpailla niin kuin julkisuuden ilmatilasta mm. hirveästi, mutta että eikä, tutkijat, ole eikä tutkijoiden tekstejä kuitenkin lukee. pääsääntöisesti toiset tutkijat, vaikka historia on esimerkiksi sellainen ala, jota tavalliset ihmisetkin lukee, mutta ja sillä mä ajattelen, että, että näyttelyt on kuitenkin, vaikka ne, nekin on määräaikaisia, niin ne on kuitenkin sellaisia, jotka tavoittaa taas vähän toisesta kyllä. näkökulmasta yleisöä. se on, on hienoa että voida osallistua eri tavoin tähän. Kyllä, ja kyllä, mun täytyy ää, syvästi kiittää sekä Oulun taidemuseoa että Lappeenrannan taidemuseoa äärimmäisen ää, avomielisestä suhtautumisesta, joustavasta suhtautumisesta ja huippuhenkilökunnan tuesta ja, ja avusta näissä näyttelyissä ja ilman tietenkään heidän, heidän kanssa tehtyä yhteistyötä näitä näyttelyitä ei pystyttäisi järjestämään ja tämä on ollut pitkä prosessi ja, ja mä todella toivon, että tämän kaltaiset maa, ikään kuin Helsingin ulkopuolella olevat isot museot pystyy tulevaisuudessa toimimaan myös tämän kaltaisten asioiden ympärillä. Toki niillä on muitakin tehtäviä, mutta nämä on, nämä on isoja yhteiskunnallisia, jopa niin kuin kansalaisdemokratiaa kehittäviä ja ylläpitäviä järjestelmiä. Ja, ja sitä kautta niin kuin mä näkisin, että, että tämän kaltaista tukea pitäisi kyllä niin kuin tulevaisuudessakin tai tämä järjestelmä pitäisi säilyttää mm. ja sitä pitäisi kehittää? Joo, siis mitäänhän tästä ei olisi tullut ilman näitä museoita. Että nyt on mun vuoro kiittää Pohjois-Pohjanmaan maakuntamuseota Oulussa ja, ja sen henkilökuntaa ja, ja etelä karjalan museota täällä Lapperrannassa, joka. Tämän, täällä henkilökunta on tehnyt sen lopullisen niin näyttelytyön, että aivan mahdottoman hienoa yhteistyötä. Kyllä, ja hienosti, hieno vuoropuhelu näillä kahdella museolla. En, en muista itse kokeneeni, missä on esillä nykytaidetta ja sitten historiallinen museon, museon sisältölähtöinen näyttely, joka tukee toinen toisiaan todella hienolla tavalla. Se on aika ainutlaatuisia yhdisteitä. Nyt mä alan kuulostaa ihan tämmöiseltä tämmöiseltä tota, turistioppaalta, mutta nyt varsinkin, kun suurin osa meistä, jos matkailee lainkaan, niin matkailee kotimaassa, niin kyllä nyt tänä kesänä niin kuin ykköskohde voisi olla Lappeenrannan linnoituksen alue. Että paitsi, että museot ja näyttelyt, niin, niin tota, kaikki se muu tarjonta, joka siellä on. Kyllä. Tää ja mulla ainakin on niin kuin, aivan niin kuin, hienolla tavalla sielusi joiltaan tämän... tämän tota, Näyttelykokemuksen ansiosta. Todennäköisesti minun perspektiivistä katsottuna tällä hetkellä Lappeenrannan taidemuseossa ja etelä museossa on sisällyksellisin näyttelykokonaisuus koko Euroopassa. Niin ja mehän ei oltu jääveä tätä sanomaa, ei lainkaan. Olisiko tähän hyvä lopettaa? Tähän voisi lopettaa kiva, että saatiin tällaiset virtuaaliavajaiset pitää. Ja, ja tota, toivotaan, että näyttelykävijät jättää oman puumerkkinsä ja siellä on kyselyt molemmissa näyttelyissä, jossa voi kertoa, mitä, minkälaisia tuntemuksia näyttelyt herätti ja onko, voi kertoa omasta perhe- tai sukuhistoriastaankin, että kuuluuko siihen tämänkaltaisia mm. teemoja. Ja, ja tota, jännityksellä jäädä odottamaan sitten, mitä tapahtuu. Juuri näin. Näin. Kiitos. Kiitos.